Moikka! Tällä kertaa mä oon tulossa ostoskeskukselta ja mulla on Targetin kauppakassi kourassa ja mä kävelen just bussipysäkiltä kotiin. Ja mulla on tosiaan aina bussipysäkiltä, kun tuolla yhdessä tiessä on nyt sellainen construction work, jotenka sitä ei voi käyttää sitä tietä, niin mun pitää kävellä vähän kauempaa sitten kotia, jos mä haluan kulkea bussilla. Mutta mä en tiedä yhtään, että mitä te kuulette tästä. Mä toivon, että jotain kuulette. Mitäs muuta mä oon tehnyt? Mä ostin mun kaverille synttärilahjoja ja niin edespäin. Ja sit mä löysin itsellekin pari juttua. Tällaista. Täällä näyttää kutakuinkin tältä. Täällä on ihan sikalämmin päivä tänään. Täällä on niinku jotain varmaan 30 astetta lämpöä, ainakin yli 25. Täällä on tosi kuuma. Tosi lämmin. Ja tästä mä nyt vaan kävelen kotia päin ja ajattelin, että voisin alkaa kuvaamaan teille jotain uutta videota näistä mun Targetin ostoksista ja muistakin ostoksista, mitä on täällä Kanadassa ostanut. Siis pelkästä tällaisesta kävelymatkasta kotiin, niin saa ihan helposti tyyliin jonkun treenin aikaiseksi, koska täällä on tosi paljon tällaisia mäkiä, jotka tietenkin on paljon raskaampaa kävellä. Niin tässä oikeasti hengästyy. Ja jos sulla on vielä joku tällainen yli 5 kilon tai 10 kilonkin kauppakassi kädessä ja mukana, niin ihan helposti tässä hengästyy ja ottaa koville. Vielä on matkaa jäljellä jonkun verran. Olen kotona. Ja mä laitan nämä mun ruoka-ostokset jääkaappiin ja sitten alan ehkä tänään tekemään vielä pannukakkua, suomalaista pannukakkua, jos mulla on aikaa ja jos siihen vaan löytyy kaikki ainekset meiltä tuolta kotoa. Hello there. Hello, Lucy. Hello. Rajustoa. Jaa, tää on vähän niinku rahkaa. Onko sen jälkeen? Mä oon just tekemässä täällä suomalaista pannaria, eli jota mä teen tonne uuniin. Täällä kukaan ei oo kuullut suomalaisesta pannukakusta tai sellaisesta, joka tehdään tonne uuniin. Ja tässä tää mulla itse asiassa on. Tää on just menossa uuniin, eli se on ihan tollaista nestemäistä ohutta taikinaa ja tää on ihan superhyvää oikeesti. Ja nyt mä laitan ton uuniin, saa nähdä, että minkälaista siitä sitten tulee. Sillä aikaa, kun toi mun ihana pannukakku on tuolla uunissa, niin mä voisin ottaa vähän mehua. Tää on tällaista Sunripe-mehua, karpalomehua. Täällä on tosi paljon pelkkiä karpalomehuja, siis, ai niin hupsista. Siis täällä ei oo lainkaan ollenkaan, melkein ollenkaan mitään mansikkamehuja. Mä otin vähän jäitä tähän lasiin. Ja toinen juttu täällä on myös se, että ihmiset laittaa tosi usein jäitä, kun ikinä ne juo mitä tahansa juomaa, niin tosi usein laitetaan jäitä juomiin. Tossa oli näköjään ihan vähäsen, mutta toi riittää mulle nytten.
Ja, itse asiassa mulla kun on toi pannari nyt tuolla uunissa, mä en tiedä näettekö te yhtään, ei hajuakaan, siellä se on kuitenkin, niin, mä voisin näyttää teille jotain ostoksia, mitä mä oon ostanut, koska mä ajattelin, että mä oon tehnyt niin useasti sellaisia ostosvideoita, jossa mä näytän teille perinteisesti, että mitä mä oon ostanut. Niin mä ajattelin, että mä voisin näyttää ne teille tällä kertaa vähän tällaisessa erilaisessa videossa. No tässä on nyt jotain ostoksia, mitä mä oon ostanut. Oon ostanut Macin Studio Fix Fluid jotain foundation. Ja sitten powder blush, Studio Fix powder blush. Mä en ole varma, että haluatteko te, että mä näytän teille vielä erillisen ostosvideon, mutta mä kuitenkin näytän jotain näitä ostoksia tälleen. Sitten mä kävin tänään shoppailemaan vähän sen, niin mä ostin tällaiset leggingsit tämmöisestä kaupasta kuin Garage. Tätä ei taida olla missään muualla kuin Kanadassa. Ja nämä maksoi jotain $19. Tällaiset kukkapöksyt. Sitten olen ostanut Edmonton Mallista VS:n sporttitopin ja sitten ostin samalla myös tällaisen VS:n teepaidan, jossa on sitten myös tällainen tasku. Ja mitäs muuta mä oon ostanut? Tänään Targetista mä ostin tällaisen Electro Baby Lipsin. Tää on mikäs tää on? Tää on Oak Orange sävy. Ja sitten olen ostanut mitäs muuta apua, kun mulla nyt tulee kauhea blackoutti. Kun pitäisi näyttää jotain. Tuolla on mun ihanan hyvän ystävän Jennan synttärilahja odottamassa pakkausta. Ja tossa on jotain mun vaatteita. Onks tossa jotain mun uusia ostoksia? Aha! Tässä on tämmönen. Okei, toi farkkujuttu ei kuulu tonne alle. Mutta tällainen harmaa neule hössökkä. Oon ostanut Forever 21ilta. Sitten tästä pöydältä mulla löytyy tällainen. Täällä mä ostin kans Victoria's Secretiltä. Tää maksetaan $20 ja tässä tuli tosiaan mukana nämä kaikki body lotion jutut. Nämä on kaikki tässä samassa tuoksussa, eli Secret Escape tuoksussa. Ja sitten mä ostanut myös toisenkin Baby Lipsin, niin ton mä oon näyttänytkin jo yhdellä videolla. Ja apua kun mulla nyt pää lyö tyhjää vai jotenkin. No sit mä oon ostanut täältä kynsilakan poistoainetta. Tuossa mulla on kaikkia krääsää. Täällä mulla on mun vessa, mitä mä käytän. Mä en ole varma, onko täällä nyt jotain uusia juttuja, mitä mä olisin ostanut. Ei mahda olla, mutta täällä on tosiaan mun vessa. Ja tässä näyn minä. Mä oon ostanut Tresemmeltä tällaisia hiustuotteita. Mä tarviin muotovaahtoa. Mä ostin tollaista ja sitten lämpösuojan ostin kanssa. Ja sitten on ostanut Nivean ihan perus kasvovettä. Ja sitten mulla oli lopussa tää mun Nivean perus makeup removeri, niin mä ostin sitten toisen samanlaisen. Että sellaista. Ja niin on mä ostanut myös rasvan, jos mä en ole tätä näyttänyt. Mä tykkään tosi paljon Nivean tuotteista, niin mä ostin sitten Nivean ihorasvan kasvoille. Mutta mä en nyt tällä kertaa keksi oikein muuta näytettävää sanottavaa teille. Mä toivon, että toi mun pannukakku onnistuu hyvin ja että se ei palaa tai mitään muutakaan sellaista. Laittakaa ihmeessä ehdotuksia, että minkälaisia videoita haluaisitte nähdä jatkossa. Ja me ilman muuta nähdään toivottavasti mahdollisimman pian seuraavien juttujen parissa. Mä toivon, että piditte tällaisesta vähän niin kuin mitä mä oon tehnyt niin kuin viime aikoina videosta. Mutta toivottavasti tykkäsitte tästä kovasti ja me nähdään sitten seuraavien videoiden parissa. Moikka!